Mä olen runonkirjoittaja Sanna-Maija Laaksosen Heli ja mä olen elellyt täällä Lapissa vuodesta 2011. Aina kun suuressa maailmassa puhelee, että on täältä jotenkin täällä elele, niin sitten ruvetaan ihmettelemään näitä paikanimiä. Täällä ne onkin oikeastaan aika erikoissi. Esimerkiksi heti tulee mieleen tämä Kodiksamin kylä, mikä kuulostaa hyvin eksoottiselta, mutta on oikeastaan aika selkkiä. Kodiksami, Kodiksmaa, kotovainiot, kodin ympärillä oleva pello. Sitä tarkoittaa Kodiksami. Sitten Sukkala on aika vitsikäs kylänimi. Ja sitten ei tarkkaan tiedä, mistä tulee, mutta se on ehkä tämmöisestä liikanimestä. Sukka, jonkun ehkä muinaisen kyläläisen liikanimestä. Mäen taka on selkkiä kylänimi. Se on vähän niin kuin mäen takana. Kylä Kodiksamista katsottuna mäen takaa. Sitten Kuolimaa. Kuolimaa eli Kuolmaa on oikeastaan sellainen dramaattinen nimi ihan oikeastikin. On tapahtunut miestappo ja siitä on jäänyt satojen satojen vuosien jälkeen vielä nimi. Että siellä on se maa, missä on kuoltu. Täällä on ollut, edelleenkin on Ellinkulman mäki, joka on Kodiksamin puolella. Ja siitä on arvioitu, että se on ollut Ellin kuoleman mäki. Ja Elli on vanha Elias miehen nime, tämmöinen lyhennelmä. Et siellä ilmeisesti on joku Elias tapettu. Ja saattaisi olla sillä tavalla, että se olisi niin kuolemaa perinnyt sen nimessä sieltä saakka. Tämmöistä tieteilijät on ajatellut. Silloin kun sä olin nuori, niin millaisessa pidit kavereihin yhteyt, kun nykyään mä voin tästä kännykältäni pistää viestiä tai soittaa vaan, mutta millaisessa te silloin aikanaan piditte? Käytin kavereiden tykön. Ne voivat ihan paikan päällä. Niin. Silloin tässäkin kylässä, tuonne keskikylät, tuonne Likijokisiltaan, niin, ja silloin on kokoonnuttu. Suvisi on tuo. Sillan yläpuolella, siinä on semmoinen uimapaikka ja talvella on hiiretty sit paljon ja mäkki on laskettu ja tuo Sukkala ja Kuolima välillä. Ristiniitun mäki se on nimeltänsä. Siellä on iso, paljon laduja. Sitten oli eilen puhet sit piirileikkipaikasta. Niin se on tuota Kodiksamia. Tämän kylän välillä on. Siinä on semmoinen Silja Kallio. Aika reilu ja sitten keskellä on nuotio. Ja sen ympäri mentiin niin sanottu piirileikki ja laulettiin laulu. Siitä on moni vispiläkauppa saa alkuus. Mäkin tiedän, kun olen kertonut. Jaa, Jukka, sä meni ostamaan se auto vanha versta, kun mun velipojalla viimeiseksi on. Joo, juu, mä siihen tuota asessepän verstasta. Joo, arvas mitä nyt teet siellä ensimmäisen vuosien? Siis mä en tiedä, onko tämä ensimmäisenä vuosina, mutta mä oon kuullut, että olisi tehty ikkunoita, ovi, kangaspuita. Joo, mutta, ja... joo, kyllä kangaspuita tehtiin sen alussa. Toivot, että kangaspuita, niitä me tota... Jopa Suomen presidentin vaimo Kyösti Kallio on sellaiset kangaspuu mennyt joskus. Okei. Okay. Ja tämän Kodiksami palomäkkeen tänne on tullut kangaspuit. Ja sitten on Euroon kristillisessä opisto mennyt paljon kangaspuit, kun poja on tehnyt. Jos poi itse osaa näitä vanhoja herroja. Niin. Mitäs sä nyt mennä sinne vertaan ruvet sitten tekemään? Kyllä, mun olisi tarkoitus siinä ruveta asesepän hommia tekemään. Eli ihan koko aseita. Tukkihommista lähtien ja vanhoja korjauksia ja palvella näitä paikallisia. Joo, kun mun mielestä tuommoisen vanhojen rakennusten täytyy saada, niin kuin tuollakin on pitkä historia, niin on se jo surullista, kun se jää tyhjilleensä, niin mä haluan jatkaa sitä omalta osaltani sitä historiaa. Joo, eli Simo Tukkikoski ja ollaan Sukkalan kylän puolella ja meidän viljan kuivaamassa kautta maatila pakkaamassa, kylväsiemenen pakkaamassa. Ja me ollaan meidän tilalla erikoistuttu sertifioidu siemenen tuotantoon ja tässä on nyt menossa tämä kevätsesonki ja viimeinen vaihe tästä prosessista, eli pakataan kylväsiementä viljelijöitä varten säkkeihin ja valmiiksi lähtemään maailmalle.
Ja huomasi, siellä on sillas semmoinen rakkauden lukkokin, semmoinen kirkkaanpunainen, yksi ahia, kukaan semmoinen. Kyllä sen tiedän, mutta se on tuo 25V, he on ollut niin kova yhdessä. En tiedä, mihin he ovat avaimen heittää, kyllä mä se siellä jossain joen pohjassa sitten on. Kävelen vanhaa merenpohjaa, hunnutettuja talvipeltoja, akvarelleja, purppuran punaisia. Näen vain pohjakiviä, elefantteja päiväunilla. Aurinko on korkealla, ilon kyyneleet tippuvat räystäistä. Lämpö tekee tilaa, vapauttaa maan. Laivat, muinoin merta kyntäneet, perässään lokit kirkuvat, suolaiset tuulet siivissään, merivesi haihtunut. Maa vapaana, peltomiehen kyntää, lokit perässään, multaa siivissään, kalat vaihtuneet matoihin, jyvät maahan kätketyt. Kävelen vanhaa merenpohjaa. Tunnen, kuinka varpaat hakeutuvat peltoon, kuin kuolleet jyvät. Heräävät eloon. Levittävät rönsyilevät juurensa syvälle. Hakevat elämän vettä. Minä olen Antti Jaakkola ja 23 vuotta tehnyt puukkoja ja olen puukon tekijä, en puukkoseppä. Mulla on isäni geenit ja käsiltä tarvitsi jotain tehdä ja aikaa oli, niin sitten mä kekkasin jossain vaiheessa, nyt ruvetaan tekemään puukkoja ja nyt niitä tehdään edelleen. Mä ratsastan täysin omia linjoja, että mä en matki yhtään ketään sen tähden, kun niitä on helppo tehdä, mutta kun mä piirrän oman kuvaan ja oman mallin, niin se on aivan oma. Ja jokainen tuntee, kun se saa kätteensä, että jaha, tuo Jaakkola Antin tekonen. Tämä on ollut semmoinen, että sitä olisi moni halunnut ostaa, mutta ei se nyt sattuneesta syystä ole myynnissä. No niin, mä olen Vainio Elli ja tämä on koto, missä te nyt olet, niin tämä on mun syntymäkotoni. Mä olin syntynyt vuonna 1922, 20. päivä ja 2. kuu. Ja olen koko elämäni asunut tässä. Tässä olen syntynyt ja kasvanut ja elämäntyöni tehnyt sitten tässä. 16 ikäisen olin päässyt keväällä ripille ja heti menin tämän Koriksomin mattokutoman töihin. Ja siellä olin sitten niin, että en ole muissa palveluissa ollut kuin siellä, mutta se oli sitten semmoista aikaa, kun se oli, kun työt oli ja töitä ei ollut. Ja, mutta ainakin sitten työelämässä oli niinku yhteydessä ja yli 30 vuoden, joku 32 vuotta tai siinä, niin mä olin niinku sen Jalosen mattokutoman kirjoilla. Ja siellä sitten olin. Ja no millaista se työhön opastus oli sit silloin, kun sä menis sen nuoren flikkaan? No se oli semmoista, että kun ei mitään kerran ymmärtänyt, kun nuori oli, kun olin 16-vuotias just. En ymmärtänyt oikein mitään, että miten kuittamani oikein ruppia, kun en koton mitään saanut semmoista oppia vähänkään vielä. Ja no ei mitään. Sitten vaan sanottiin, että sulla on nyt kaksi tässä tämmöistä vanhempaa kutoja, mikä on opettavassa. Ja mä istuin sitten heidän vieressä sinne kangaspuihin ja he rupesivat mun neuvomaan, että kuittamään työn nyt sitten ruvetaan pistämään. Et sitä se sitten oli ja palkan sai sitten aina kun matto oli valmiiksi, niin meni sitten viikko tai meni kaksi, niin palkka ei makset ennen kuin se työ on tehty. Olisiko sinulla mitään toiveen vielä tähän loppuelämähän, kun 100 vuotta häämöttää kohti? Mä olen sanonut, että kun mä olen tähän syntynyt, niin toive olisi, että tähän saisi vielä kuolla. Mä sanoin silloin, kun pappikin kävi, niin mä sanoin, että se toive olisi vielä. Ja kyllä se sanoi, että kai se sulle se toivo vielä annetaan. Kun sulla on nytkin näinkin paljon annettu tätä elämää sulla ollut. Mä voisin tituleerata itseäni neljännen polven rautakouraksi. Olen Seppien suvusta ja
Ja 18 vuosisadan lopulla isän isä on muuttanut tänne Eurajoen Mullilasta ja tullut sitten Lapin Koriksamin tilallisten pyynnöstä tänne Koriksamin pajan sepäksi. Ja sitten siitä on niin kuin sukua riittänyt näihin päiviin asti niin, että mäkin olen täällä alasimien joukossa nyt sitten. Jos ajatellaan sitä eri aikakausin, niin tietysti silloin kun paja on ollut tärkeässä roolissa, niin agraariyhteiskunnan aikana maatalous on antanut täyden työllisyyden sepälle pajalle. Jopa niin, että jos puhutaan sepästä, niin isommissa taloissa oli omat pajat, pienet pajat, mihin seppä meni. Hän saattoi olla useamman päivää talossa töissä ja oli talon ruuassa ja ylöspidossa ja sitten teki talon töitä useammankin päivän. Mutta ja sitten oli, jos oli yhteispajoja, niin kyläläiset saattoi tulla kylän yhteispajan tekemään omia töitä, mutta sitten jos tarvittiin vähän enemmän ammattitaitoa, niin sitten pyydettiin seppää tekemään, niin tuli hyvät terät. Tänä päivänä voisiko sanoa, että mailta käydään kaupungissa töissä, mutta edelleenkin jos ajatellaan maaseudun elinkelpoisuutta, niin kyllä se maatalous on. Ja sitten siihen liittyvä monenlainen vireähkö pienyrittäjyys, kuten esimerkiksi tämä paja, että tässä on mulle ja mun kylän miehelleni niin leipää. Tämä maaseutu on ollut joskus hyvinkin elävä ja tämä koulu, missä nyt olemme, niin on ollut täynnä oppilaita ja nyt tämä on kylän yhteisessä käytössä. Ja tässä kylän keskustassakin oli paljon palveluita ja vilkasta elämää. Ja edelleenkin täällä on vilkasta, mutta eri tavalla. Ennen oli elävä maaseutu. Kauppa, pankki, posti ja koulu, pyhäkoulu, perhepäivähoitaja, linja-auto 3 kertaa päivässä. Nyt on maaseututuki, luonnonvaratuki, ympäristötuki, asumistuki, omaishoitajatuki. Nyt ei ole viljelijälle jatkajaa. Tämä maa elää konttiruualla ja halvalla. Vihreiden hurma ei ole susien surma. Nyt on tilaa asuttaa maaseutu. Maahanmuuttajilla, ehei, karhujen antaa tulla, susien lisääntyä. Saadaan iso tarha.